En ole futuristi, mutta näen, että koronaviruksessa on teemoja, jotka käsittelee yhteiskuntaa. Ja tämä todennäköisesti tulee muuttamaan meidän yhteiskunnan arvorakenteita. Ja tässä on tavallaan se, että ei nykyajan ihmiset ole sen tyhmempiä kuin ne on ollut aikaisemminkaan. Ja jos mä mietin, että mitä esimerkiksi 9.11-terrorismi teki, niin sehän vaikutti niin populaarikulttuuriin kuin siihen, että miten me eletään esimerkiksi matkustetaan. Ja samoilla mä oon aina selittänyt esimerkiksi, että kristillinen seksuaalietiikka muuttui tosi vahvasti kupan myötä, jolloin jos joku sanoo, että meillä on fiksusti toimiva yhteiskunta kristillisyyden ansiosta, niin hitot. Siinä on takana vaan se, että ne kristityt on silloin aikanaan ollut ihan samanlaisia idiootteja kuin mitä me ollaan nykyäänkin. Eli kyllä ne joskus jotain saa oikein, kun ne vähän miettii. Ja tavallaan tämä korostaa just sitä, että oikeasti nämä fiksut arvot ei ole mikään uskonnon antama juttu, vaan ne on opittu. Ja tavallaan niitä on korkeintaan uskonnollistettu. Ja jos ne muutokset on ollut fiksuja, niin niille on tieteellinen argumentti. Ja sitten tavallaan, kun me siivotaan pois kaikki semmoinen, mihin ei riitä tieteellinen argumentti, niin sitten jäljelle jää semmoinen ryönä, jonka ainoa oikeutus on uskonto. Ja tavallaan se sitten selittää, minkä takia meidän ei kannata sitä uskontoa ihan hirveästi arvostaa, koska tieteessä mukana ei tule ryönää uskonnossa. Yes, so fucking much. En ole tosiaan futuristi, mä oon vähän muutenkin junnannut. Mun puuttuu tämmöinen utooppinen näkemys tulevaisuudesta, mä en ole optimisti ja mulla on vähän semmoinen näköalaton elämisen tapa. Mutta siitä huolimatta on ihan hyvä miettiä, että mitä ehkä tulee tapahtumaan ja mulla on siihen jotain tämmöisiä ajatuksia. Ja jos mä nyt lähden ihan siitä, että okei siis, jos me ei tiedetä, miten maailma tulee makaamaan, niin ainakin me tiedetään, että konkreettisesti tiettyjä meidän perusfilosofioita on tosi vahvasti haastettu. Ja jos me ollaan rationaalisia ihmisiä, niin me tajutaan, että tämä koronakriisi käy tiettyihin perusoletuksiin, mitä me ollaan otettu tämmöisenä arvodogmina aika laajasti. Ehkä päällimmäisen huomio on se, että keskustelu on selvästi mennyt siihen, että meidän tottuma oikeistokonservatiivismi on tosi pulassa. Ja se on pulassa kahdesta eri linjamasta samanaikaisesti. Ja tämä liittyy tavallaan siihen, että tosi moni on nähnyt, että boomerit on tosi naurettavia. Kun ne on aina aikaisemmin sanonut, että me ollaan kovia karaistuneita. Nyt ne on niin kuin naurettavia. Nehän on just niitä, jotka sit itkee kauheasti just sitä, että meidän ravintolat ja meidän vapaus ja näin edespäin. Et aina tuossa vuosi sitten esimerkiksi on milleniaaleja syytetty, että ne on niin hemmoteltuja. Ja ne on semmoinen sukupolvi, joka ei ymmärrä kovia tosiasioita. Että kyllä teiltä putoo suomut silmistä. Mutta nyt sitten nämä samat tyypit on Suomessa aika laajasti dissannut ravintoloiden sulkemista, ja Amerikoissahan se on ihan legendaarinen se, missä minä leikkaan minun hiukset. Se on ihan kamala juttu niille. Että tavallaan siis me ollaan tosi kovia sankareita, ja me arvostetaan sotilaita, en ole kyllä koskaan armeijassa käynyt, mutta oi mä arvostan amerikkalaisia sotilaita, en ole koskaan käynyt armeijassa, amerikkalaiset sotilaat, ja sitten kunnon konservatiivi osaa uhrautua maansa puolesta. Sitten kun se uhraus on silleen, että sun tukkaa ei leikata, niin minä otan konetuliaseen ja lähden kuule tuosta tekemään mielenosoitusta, että maa auki ja vapaus tänne, että kauheaa totalitaria. Että näin. Ja tämä oikeasti huutaa just sen, että näiden arvomaailma on korostanut tietyn näköistä individualistista vapautta ja talousajattelua. Ja näistä on tullut tämmöinen klintti just, että henkilökohtaiset vapaudet ja taloudelliset hyödyt. Ja jos me ruvetaan miettimään, että koronakaranteenia, niin ne on silleen, me lasketaan ihmiselämiä. Ja tässähän tämä skisma on oikeasti. Ja tavallaan tässä on just se, että tätä on yritetty maalata tosi paljon pois silleen, että kovat ja kylmät tosiasiat pakottaa meidät valitsemaan, jolloin siis tavallaan joo, siis tämä koronakriisi on ulkopuolinen juttu, johon ihmiset ei voi vaikuttaa. Mutta ei tämä pese moraalisten valintojen osuutta tästä prosessista, koska tavallaan joo, siis korona pakottaa meidät valitsemaan joko tämän tai nämä. Ilman koronaa meillä ei ole sitä joko tämä tai nämä. Koronan kanssa meillä on arvovalinta ja sitten me tehdään se valinta. Ja tavallaan sä et sen takia pääse ikinä siivoamaan sitä, että hei, tämä on vaan olosuhteiden pakottama. Miksi ne olosuhteet pakottaa siihen, että mun tukan leikkuu? Se on tavallaan se, mikä nyt on havaittu. Ja aika moni on tosiaan nähnytkin just sen, että tässä maailmassa suurin synti tällaiselle arvokonservatiiville on ollut vihreä, joka moralisoi jostain autolla ajamisesta,
joka on naurettavaa vapauteen puuttumista toisin kuin seksuaalietiikkaan ja homojen vastustamiseen liittyvä toiminta, joka on käytännöllisesti ja järkevää ja ehdottomasti hyvin perusteltua moralismia. Ja tämä auttaakin näkee just sen, että nykyiset boomerit huutaa aika monesti sitä totalitarismia, ja ymmärtäähän sen, koska liikkumista rajoitetaan konkreettisesti ja jossain määrin juuri tältä totalitaria näyttää. Tässä näkemyksessä on tosi vahvasti asetettu vastakkain elämisen arvo yhtäällä, ja toisaalla sitten on vapaus ja talous, ja niiden välillä tosiaan se valinta joudutaan tekemään. Ja tämä on johtanut just siihen, että perinteinen konservatiismi on nyt näytön alla, kun ne on aina huutanut, että pahat ateistit on semmoisia nihilistejä, koska heillä ei ole absoluuttista elämän arvoa, ja sen takia ne voi vaikka murhata. Ja nyt me niin kuin havaitaan, että miten absoluuttinen se elämän arvo on, kun tukanleikkuu astuu mukaan kuvioon. Ja tämä tavallaan rupeaa olemaan tosi tärkeä juttu, koska Suomessahan on konservatiivit yleisesti ottaen olleet semmoisia, että ne on vastustanut sitä, että Marinin hallitus ei ole tehnyt riittävän maskuliinisia ratkaisuja, eli toisin sanoen ei ole ollut riittävää totalitaria. Sama asia toisin nimetystä. Että jos sä nykyään Suomessa vedät totalitaria, niin et sä nimeä sitä totalitaria, jos sä nimet sen autoritääriseksi maskuliinisuudeksi. Tämä on vaan mielessä. Ja tämä tavallaan nostaa just sen, että Suomessa todennäköisesti tulee tosi dramaattisesti muuttumaan tämä asia, koska Suomen konservatiivismi on tosi pitkään ollut sitä, että se on copy-pastattu Amerikoista, riippumatta siitä, miten hyvin se toimii täällä meidän kulttuurissa, mikä näkyy esimerkiksi siinä, että sä saatat ihan oikeasti huomata, hetkinen, Suomessa sä puhut jostain sukupuolipronomineista ja siitä, miten kamalaa on, jos ne katoaa. Hetkinen, siis me puhutaan hän, niin kuin miehistä ja naisista. Meillä ei ole sitä hiian siirajattelua, joka on siellä Amerikoissa se hirveä kiista-aihe. Ja silti ne pronominit tulee niissä arvokeskusteluissa Suomessakin vastaan. On kamalaa kuin niitä pronomi. Mutta joo, siis tämä copy-paste tulee olemaan, ja tämä amerikkalainen tukanleikkuu konservatiivismi tulee tulemaan tännekin. Ja se todennäköisesti vaatii just sitä, että nyt joutuu tosi vahvasti irtautumaan siitä pro-lifeista. Eli tässä mielessä nimenomaan tämä perinteinen kristillisiä arvoja edustava on aika avoimesti joutunut irtautumaan siitä virallisesta liturgiasta, siitä absoluuttisen elämän arvosta ja muusta pro-life-periudesta. Että eutanasia on ihan kamala juttu ja abortti on ihan kamala juttu. Mutta nyt siitä yhtäkkiä huomataankin, että hetkinen, että heti kun se rupeaa rajoittamaan näiden ihmisten parturiin menemistä, niin se kuolema on ihan ok. Eli tilalle on tullutkin just se, että nyt pitää vastustaa valtion puuttumista, ruvetaan korostaa taloutta ja ruvetaan korostaa, että hei, meidän vapauksia rajoitetaan. Kaikki sinänsä ihan tosiasioita, mutta samalla arvovalinta. Tässä kiehtovaa on myös se, että miten vapautta ja taloutta korostetaan, vaikka niiden rinnalle esitetään syy-seuraussuhteita kuolleisuuteen. Ja tässä korostus on tosiaan just semmoinen, että kyllä se vähän vie uskottavuutta siitä, että oikeasti olette pro-life, koska no näin. Ja tässä on tavallaan just se, että nämä selittävät just, että ei mun moraali ole kadossa, kun se on ulkoinen olosuhde, mikä just kertoo siitä, että ne ei ole miettinyt sitä, että ne oikeasti tekee sen valinnan ollen vastuussa siitä täysin silloin. Tässä mielessä näyttääkin, että aika laajasti ajatus absoluuttisesta ihmisarvosta on noussut jonain semmoisena vaarallisena juttuna, johon tämmöinen kunnon arvokonservatiivi ei oikein voi tarttua pitkällä tikullakaan, koska siitä tulee väärä koronamielipide. Siellä pitää sen Trumpin taakse aika vahvasti mennä, koska Trump on vahva symboli, eikä siinä mitään. Mä ymmärrän kyllä, että näin varmasti on. Että hän on pelannut pelinsä sillä lailla, ja hänestä on tullut symboli. Ja ideologiat toimii symboleilla eikä argumenteilla ja logiikalla. Näin vaan maailma toimii. Ihmiset on tyhmiä sille, ei ollut aina. Moni on siirtynyt semmoiseen suuntaan, jossa kriisi yhdistää, mutta sitten hyvinä aikana voidaan valittaa jostain uskonnosta ja maahanmuutosta. Ja tässä on noussut tämmöinen tietty ajatus semmoisesta absoluuttisesta ihmisarvosta. Mutta oikeastaan se toinen juttu, mikä on tosi vahvasti haastettuna, on tämä absoluuttinen ihmisarvo. Ja tämä on tosi jännä juttu, koska tässä päästään utilitarismiin ja instrumentalismiin, jotka taas on siis semmoisia juttuja, jotka on ollut persuille tyypillisiä. Ja mä näkisin, että nyt niitä rupeaa vuotamaan humanistien puolelle aika vahvasti. Me ollaan siis totuttu siihen, että kristitty on silleen ollut perinteisesti, että sinä yksilön olet vastuussa, kun sinä teet synnin ja sulla on tämmöinen individuaalinen vastuu. Ja tämä on se juttu, mistä ateisti humanistit esimerkiksi on ollut samaa mieltä. Persut taas on silleen, että kun sä teet rikoksen,
niin sun omaan viiteryhmäänne liittyvä tilastollinen yliedustus kasvaa, jolloin sitten tavallaan tulee kollektiivinen juttu. Eli tavallaan maahanmuuttajat tekee tilastollisesti yliedustuksen rikoksia, niin sitten tavallaan voidaan puuttua kaikkien viattomienkin toimintaan. Eli me ruvetaan miettimään kollektiivisesti. Ja tällöin tavallaan päästään siihen, että utilitarismi ja instrumentalismi rupeaa pukkaamaan mukaan. Ja koronassa se ei tietysti ole ollut maahanmuutto, vaan se on se, että kuinka moni ihminen kuolee missäkin skenaariossa ja millä aikataululla. Ja tavallaan me aina vähän niin kuin päätetään, että kuinka moneen me annetaan kuolla koko ajan. Toki toinen asia, joka tässä on nimenomaan haastettu, onkin just tämä absoluuttinen ihmisarvo just tätä kautta. Tässä kiinnostavaa just se, että jos kunnollista vastusta on ollut tämä vapauden korostaminen ja perinteinen konservativismi, niin tavallaan nyt se ei enää ole se. Meillä on humanistit, jotka on tavallaan tämä, piessyt tämän perinteisen konservativismin, koska se näyttää tosi hedonistiselta, naurettavalta nössöpelleilyltä. Tyypit itkee tukanleikkuunsa perään niin kovaa, että menevät tekemään mielenosoitusta, eivätkä uskalla tehdä tätäkään ilman konetuliaseita. Ja tavallaan tämmöinen instrumentaalinen utilitaristinen ajattelu on ruvennut nousemaan, ja siinä tämmöinen ihminen, joka uhraa muut ihmiset sen parturikeikkansa vuoksi, on naurettava ääniä, eikä joku tyyppi, joka rohkeasti ajaa omia vapauksiaan ja oikeuksiaan silloin, kun sen hyväksi näkee. Molemmat on tavallaan sisäisesti koherentteja näkökulmia, jos nyt oikein rupeaa katsomaan, mikä voi olla vaikea katsoa tietysti tässä poliittisessa tilanteessa, mutta ne on. Tämä tavallaan on johtanut siihen, että me ollaan totuttu seurausetiikkaan, mikä on tosi kiinnostavaa, koska siis mun menneiden vuosien suurimpia raivonaiheita on ollut se, että esimerkiksi jos puhut uskonnollisesta tai hengellisestä väkivallasta, yksi mun lempiaiheita, niin niissä nousee aina esiin just se, että vakaumus ja puhtaat intentiot. Mulla on nämä hyveet, mulla on nämä arvot ja mulla on puhtaat intentiot. Ja sitten tavallaan ei koskaan mieti, mitä siitä seuraa. Ja se näkyy just siinä, että jos sulla on ärsyttävä katujulistaja, joka etäännyttää joka ikisen ajattelevan ihmisen Jeesus Kristuksesta, niin se tyyppi on siellä kadulla pelastamassa ihmisiä. Koska hänellä on puhtaat motiivit ja hänellä on vakaumus, joka sanoo, että menkää ja tehkää. Sitten se ei vaan missään vaiheessa pysähdy, että monta tuntia mä oon ollut, montako tyyppiä mä oon pelastanut. Montako hänen seurakuntansa tullutta uutta aktiivista kristittyä on tullut vaikka viimeisen viikon aikana. Jos se luku on nolla, niin vittu sinä ketään ole siellä pelastamassa. Ja tämä nykyaikainen ajattelu selvästi on menossa siihen suuntaan, että tämmöiset kuplat rupeaa tavallaan puhkeamaan. Että tavallaan se puhdas intentio ei paina mitään, koska me eletään seurausetiikassa. Eli se, mitä teki toimista seuraa, on tärkeämpää kuin se, että millä motiivilla sä sen teet. Sillä ei ole väliä, että sulla on puhtaat motiivit. Sä haluat viettää hauskaa sun perheen kanssa, sulla on perhearvot. Te menette ravintolaan, se on koronalinko. Sä tapat monta ihmistä siinä sille epäsuorasti. Sille oho, seurausetiikka. Ei sillä ole mitään väliä, mitä sä ajattelet tai mitä arvoja sulla on, jos ne ihmiset kuolee. Ja tämä on se utilitaristisen ajattelun ja sen perinteisen hyveetiikan välinen ero. Ja tämä on tosi dramaattinen, koska tämä on vuotanut siis myöskin tuonne humanistien puolelle mun silmiini. Eli tämä tulee muuttamaan mahdollisesti meidän arvokeskustelua vähintään tosi dramaattisesti. On siis toki mahdollista, että koronan jälkeisessä ajassa isompia haasteita on tosiaan vaikka jokin muukin, mutta tämä nyt kuitenkin selvästi paistaa tällä hetkellä sellaisena potentiaalisena juttuna, josta tulee tapahtumaan muutoksia. Toki siis kriisiajan logiikka on omansa ja utilitarismi ja instrumentalismi on noussut arvona käytänteisiin lähinnä just sillä, että olosuhteet on poikkeukselliset, joka tavallaan just kertoo siitä, että mitä tarkoittaa, että meillä on tällainen poikkeuksellinen tilanne nyt. Se oikeastaan tarkoittaa vaan sitä, että ne meidän normaalin arjen illuusiot on murtunut. Että meillä on ollut yhteiskunta, mikä on kermaperseily meille. Me ollaan saatu asioita helpolla ja me ollaan kuviteltu, että se on järkevää elämää. Ja nyt se on tavallaan aika konkreettisesti näyttänyt, että bullshittihan se oli, että sä oot elänyt laina-ajalla koko ajan. Tavallaan tämä herättää just sitä, että utilitarismi ja instrumentalismi on noussut käytänteisiin vedoten, joten tavallaan sanotaan, että ultimaattinen moraali ehkä vaatii jotain muuta, eikä sitten eletäkään ehkä parhaassa mahdollisessa maailmassa, jolloin pessimistisesti joudutaan tekemään kompromisseja jatkossakin. Eli tavallaan se voi olla, että se kriisi on ohi ja tilanne palaa entiseen, niin saattaa käydä.
Mutta mä itse olen huomannut, että väliaikaiset turvallisuusratkaisut muuttuu helposti pysyviksi ja pakollisiksi. Sen takia nykyään lentäminen on niin pirun vaivalloista. Ennen 91 se oli helppoa. 91 tapahtui tosi kauan aikaa sitten, ja nämä muutokset lentokäytänneissä myytiin, että ne on väliaikaisia. Se tilanne oli poikkeuksellinen. Se poikkeustila kestää ikuisesti. Tai tosi kauan. Kristilliset arvot ja sen vakiintuneet poliittiset liitokset on selvästi natissut tosi ankarasti, koska ne ei ole koskaan ollut kovin hyvin yhteensovitettavissa. Et tavallaan sun on tosi vaikea saada Jeesuksesta semmoista arvokonservatiivista oikeistolaista tyyppiä, joka sanoo, että menkää kattokaa lintuja, kun ne on luusereita, kun ne ei työtä tee. Mutta me ollaan leikitty, että kristillisyys toimisi tässä ympäristössä. Ja se johtuu just siitä, että meidän ympäristö on ollut pumpuliympäristö, missä tämmöinen valehtelu on ollut mahdollista ilman, että kaikki kuolee. Siinä ihanassa ja niin paljon muita kulttuureita paremmassa pumpuliympäristössä, johon vedoten oikeastaan, että kristillinen kulttuuri on niin mahtava, koska meillä on niin paljon paremmin kuin muilla, mikä on siis de facto todiste, että joo, me ollaan edetty siinä pumpuliympäristössä, ja se on tunnustettu aina vaan sanottu, että meillä on erityisen hyvä yhteiskunta. Mutta nyt kun karut faktat alkaa paiskautumaan naamalle, me huomataan, että kristillinen rakkaus on helposti sitä, että ne absoluuttisesta ihmisarvosta vaahtoavat kaverit on oikeasti niitä, jotka ensimmäisenä alkaa olemaan hedonisteja. Vaikka ne on aina huutanut, että ateistit on niitä hedonistinihilistejä, jotka on ihmisten kuolema edessä kylmänä. Tavallaan nyt ollaan huomattavissa, että jos niiden parturikäynti vaatii, että joku kuolee, niin ne on valmiita uhraamaan sen jonkun muun. Kunhan se ei ole niiden omaa perset tulilinjalla, niin kaikki on ok, että I take in my chances, I am a hero. Et kun heidän valtava hedonismin toteutuksensa vaatii vapauksia, niin jonkun muun kuolema on maksettavissa oleva hinta. Ja ne on sitten valmiita puolustamaan tätä jopa konetuliaseiden kanssa kongressissa. Mutta sitten tietysti on toinen arvomaailma, joka länsimaiselle kulttuurille oleellisesti tärkeämpi arvomaailma kuin kristillinen kulttuuri, joka on myöskin natissut aika voimakkaasti tämän koronakriisin alla. Ja tämä on tietysti mun oma maailmankuvani. Ja tämä johtuu just siitä, että korona on iskenyt tietyn tyyppiseen kosmopoliittiuteen ja työhön hyvin konkreettisesti. Ja kyllä, minä olen joutunut tietysti peilaamaan erinäköisiä asioita tämän koronakriisin aikana konkreettisesti ja teoreettisesti. Ja joskus tämä on näyttäytynyt nimenomaan siten, että jos mä törmään boomeriin, kuten esimerkiksi mun äitiini, niin hänen tämmöinen uhrautuvaa sankaruuttaan korostava ideologiansa saattaa käytännössä näyttää siltä, että hän on Pohjanmaalla, jossa ei ole koronaa liikenteessä. Hän haluaa lähettää minun sisarelleni paketin, ja hän ei viitsi autolla mennä sitten keskustaan postiin ja laittaa sitä postipakettia postilla menemään sitten sinne Etelä-Suomeen, koska korona kiertää ja se on aivan kauheaa, koska siellä alueella ei edes ole niitä tartuntoja. Et se on hirveä riski ja hän ei suostu semmoiseen, että häntä pelottaa. Ja sitten se ratkaisu on se, että kun mä oon siellä kylässä, niin mulle annetaan paketti mukaan, jotta mä voisin sitten kätevästi viedä sen julkisilla kulkuneuvoilla, koska minulla ei ole omaa autoa ja hän tietää tämän. Eli mä joudun menemään semmoisella alueella, missä on paljon tartuntoja julkisiin kulkuneuvoihin, joita pidetään yleisesti koronalinkoina, menemään vaihtamaan kulkuvälinettä menemään toiseen kulkuvälineeseen, voidakseni päästä sitten minun sisareni luokse, jonne minä vien sen paketin. Sen jälkeen minä tulen takaisin. Ja tavallaan hän on valmis vaihtamaan tämän, että minä menen siihen, että hän ei suostu menemään, kun on niin pelottavaa. Tämä tavallaan just korostaa sitä, että kuka on se milleniaali, jolla ei riitä sankaruutta, ja kuka on sitten se boomer, joka on tottunut siihen, että maailma on rankka ja kova ja blaa. Ja yllätys tavallaan ei ole se, että joo, niitä aina sanotaan, että ne on pelkureita ne liberaalinuoret siellä Etelä-Suomessa, mutta sitten käytännössä no, ne koronapaniikissa elävät ihmiset siellä alueella, jossa ei edes korona pyöri, on ihan paniikissa, ja ne on niitä samoja kavereita, jotka on viimeiset 10 vuotta pelännyt niin maan perkeleesti ne. Tosin mun äiti nyt ei ole pelannut ne, mutta ne ihmiset siellä, jotka pelkää koronaa, on pelännyt senkin edestä. Ja joka tapauksessa
nyt ei ole kysymys vaan siitä, että kaikki muut paitsi minä olen väärässä, mikä tietysti on aina suosikkiaiheeni, mutta nyt joudun tosiaan tarttumaan siihen, että kosmopoliittius on tällä hetkellä tosi tajuttavasti pulmissa. Ja se on tajuttavaa viimeistään siinä vaiheessa, kun sä huomaat, että liberaalit vihreät laittoi rajoja kiinni nopeammin ja enemmän kuin mitä ne Soinien perussuomalaisten hallituksen oloajassa oli ikinä. Ja tämä johtuu siitä, että sairaudet leviää fyysisessä kontaktissa. On aika selvää, että tähän tartuntamekanismiin puuttuminen on lääketieteellisesti perusteltua. Ja tästä tulee sitten järjestelmiä työmatkailuun, turismiin ja maahanmuuttoon. Ja nämä tärkeysjärjestykset on suunnilleen tässä järjestyksessä mun nähdäkseni. Se maahanmuutto, josta eniten vouhkataan, on merkitykseltään se triviaalein, mikä ei tietysti yllätä, kun ymmärretään, että nämä ihmiset ovat kohkanneet siitä 10 vuotta, ja tämä korona on nyt tappanut täällä jo enemmän kuin mitä on Suomeen tulleet islamterroristit tappaneet ikinä. Ja tämä tavallaan kertoo just siitä, että ollaanko me kiinnitetty huomiota niihin relevantteihin asioihin, ja jos me ruvetaan vertaamaan, että se kausiflunssa ja AIDSkin tappaa ihmisiä, niistä ei puhuta, niin joo, se on ihan mielenkiintoinen huomio, mutta onko sä puhunut maahanmuutosta tässä yhteydessä, koska siitä maahanmuutosta aina kaikissa muissa yhteyksissä puhutaan, ja tämä on ilmeisesti just se ainut, missä siitä pitäisi puhua, koska ne kuolinmäärät on ihan naurettavan pieniä, mitä ne on aikaansa. Toisaalta siis työtilanteet ja muut on ajautunut tosi solmoon just sen takia, että meillä on nyt tämä matkustus pistetty kiinni, ja se tietysti iskee suoraan kosmopolitismiin. Ja tässä en puhu pelkästään nyt vaan siitä, että no niin, lentoyhtiöt menee konkkaan ja ihmiset ei harrasta turismia ja turismista suoraa rahansa tienaavat toiminnat, niin kuin hotellit on kärsimässä. Joo kyllä, mutta siis ne on isompia, koska siis jos sun firmas tai maas harrastaa ulkomaankauppaa, ei ole samanlaista kuule nyt. Ja samoin sitten tietysti ollaan muutenkin vähän pulmissa sitten, koska ollaan jouduttu sitten epäsuorasti ottamaan huomioon just se, että ne tyypit, jotka harrastaa turismia, niin niihin liittyy muutakin rahansiirtoa sitten. Siksi mä näkisin, että työn kannalta tässä on just se, että tämä pakottaa meidät törmäämään siihen asiaan, jossa Jordan Peterson on nähdäkseni oikeassa. Sillä mähän nyt en ole Jordan Petersonin kovimpia fanipoikia, mutta selvää on, että hän on mun nähdäkseni saanut oikein yhden jutun. Eli sen, että yhteiskunnan teknillistyessä on tosi paljon töitä, joita on halpaa helppoa korvata roboteilla. Ja tämä johtaa siis siihen, että jäljelle jäävä työ on vaikeasti koneistettavaa, joka yleisesti ottaen useammin tarkoittaa sitä, että se on kompleksi homma, koska se olisi jotenkin tosi simppeli, koska simppeleitä hommia on helpompi koneista. Eli itse asiassa teknologinen kehitys johtaa siihen, että työ tulevaisuudessa on enemmän ja enemmän mutkikkaampaa ja vaativampaa. Eli kognitiiviset kyvyt sille, että sä voit tarjota yhtään mitään työelämälle, rupeaa pikkuhiljaa kiipimään teknologian tehostumisen kautta ja myötä. Eli jossain vaiheessa on vaan tajuttavaa, että hetkinen, jos meillä oli ennen pankki, jolla oli varaa pitää kassaneita ja jotka teki sitä työtä, mitä nykyään hoidetaan erinäköisillä maksuautomaateilla tai verkkopankilla. Ja pankit tuli silloin toimeen ja otti niitä palvelumaksuja, mitä ne nykyäänkin ottaa. Niin miten voi olla nyt yhtäkkiä niin, että kun se pankki hoitaa näitä pankkivirkailijoiden hommia käytännössä ilmaiseksi näillä roboteilla, niin miten me ei voitaisi elättää niitä entisiä pankkineita, tai ainakin suurta osaa niistä entisistä pankkineideistä, kun se oli mahdollista silloin, kun ne pankit palkkasivat niitä pankkineita. Ja tämä asia palautuu nimenomaan raakojen numeroiden maailmaan. Ja tämä on tosi ihan jännä juttu, koska useinhan sitä myydään silleen, että kovat arvot tarkoittaa, että sä mietit työtä ja työtä ja työtä, mutta se on oikeasti siis tämmöinen pehmoarvo, että työ on arvokasta, työllä on arvo itsessään. Tämä on jännä juttu just sillä, että ei haluta antaa ilmasta rahaa, koska se työ on arvokasta ja sun täytyy ansaita se raha ja siihen liittyy hyve. Mutta sitten samanaikaisesti ei haluta tunnustaa, että jos meillä on se kone, joka vie sen työpaikan siltä kassaneidiltä, niin se itse asiassa vie jotain arvoa, koska se vie sen työpaikan, koska se kassaneiti ei objektiivisesti ole siinä työssä enää. Että niitä tarvitaan huomattavasti lukumäärällisesti vähemmän. Me voidaan nähdä tämä numero. Me nähdään, että se on yhä pienempi ja pienempi, vaikka pankit on isompia ja isompia. Ja tätä peilaten me voidaan tajuta, että siis tämä maailma on tosi pullollaan näitä entisiä pankkineita. Ja koska tosi moni töitä on koneistettu ja nämä koneet on yleensä tehostanut, on pienemmät kustannukset ja kaikki muut. Joten teoriassa, siis me irtaudutaan tästä, että työ on velvollisuus ja rahaa vaan tulosta vastaan, me voidaan ihan oikeasti tajuta, että hetkinen, siis
jos meillä on joku säästö, mikä syntyy siitä, että se kone tekee sen eikä se pankkineiti. There's a cut. Se cut on aikaisemmin mennyt sinne pankkineidille. Ja tämä säästö on tavallaan se, millä se oikeuttaa se koko sen koneen hankinta. Jos sitä säästöä ei ole, niin sen koneen hankinta ei ole perusteltua. Jolloin there is a cut. Ja se pankki periaatteessa pystyy sen maksamaan. Jolloin tässä on tavallaan just kysymys vaan siitä, että ruvetaan puhumaan semmoisesta asiasta kuin rahan ansaitseminen, ja siinä puhutaan eettisestä konseptista siinä vaiheessa, eikä siitä, että voidaanko me pyörittää näitä numeroita niin, että me yhteiskunta pysyy pystyssä. Se on pysynyt pystyssä silloin, kun ne kassaneidit oli siellä, joten se pysyy sen jälkeen, kun se kat annetaan niille kassaneille. Ja tämä tavallaan johtaa siihen, että jos me viedään tämä huippuunsa, me päädytään semmoiseen ajatukseen kuin teknologinen singulariteetti, joka on siis vain sitä, että teknologia kykenee tekemään tasan tarkkaan kaiken sen, minkä ihminenkin. Ja teoriassa meillä on tämmöinen tilanne vastassa, niin silloin kenenkään ei enää tarvitsisi tehdä työtä, koska kone hoitaa sen saman jutun halvemmin. Ja kaikki muu on vaan sen jälkeen olemassa olevien ja robottien tuottamia resursseja logistiikkaa, joka tietysti sekin voidaan hoitaa teknologialla, jolloin meillä on oikeasti tällainen ihan mielenkiintoinen maailma, missä teknologia hoitaa kaikkien työt, ja sen jälkeen tavallaan meidän tulee miettiä, että mitä me tarkoitetaan yhteiskunnalla, jossa ei enää ole työntekijöitä. Tähän teoreettiseen rajaan on tosi pitkä matka, eikä se varmasti mun elinaikana ole vastassa. Ja tätä voidaan jopa kyseenalaistaa, että onko tämä niin kuin validi konseptikaan oikeasti tämä singulariteetti. Mutta tavallaan tämä nostaa esiin just sen, että mitä ylemmäs me viedään se teknologia, niin sitä enemmän me ollaan siinä, että se on järkevä juttu tavallaan kuvitella se yhteiskunta, missä joko kaikki tai suuri osa ihmisistä ei tee työtä, ja niille vaan menee se cut jotenkin. Ja tämä on merkittävä juttu, koska kohtaanto-ongelma on fakta jo nyt, niin kuin tämä Jordan Peterson onkin asian muotoillut. Eli meillä on valtavasti työttömiä samanaikaisesti, kun meillä on tosi paljon vapaita työpaikkoja, joihin ei riitä työntekijöitä. Tätä on aina selitetty, että laiskat työntekijät ei halua mennä töihin, laiskat työntekijät ei halua mennä töihin. Mutta ei. Nämä vapaana olevat työntekijät ei kykene hoitamaan niitä hommia, mitä siellä on tarjolla. Koska se on vaan sitä, että se traktori on korvannut 30 ojankaivaja, ja tässä ei lohduta se, että traktori työllistää yhden traktorikuski. Koska se traktorikuski on kognitiivisesti vaativampi homma kuin mitä se on ollut niille ojankaivajille, joka tapauksessa työtä ei ole yhtä monelle. Ja tämä on näkynyt tosi konkreettisesti, nyt meillä on tuossa toi rakennustyömaa mun kodin toisella puolella. Siellä on yllättävän vähän työntekijöitä verrattuna siihen, mitä rakennustyömailla oli työntekijöitä silloin, kun mä olin lapsi. Ja nämä muutokset on varmasti vielä dramaattisempi, jos me mietitään 100 vuoden takia. Ja tämä just kertoo siitä, että kun noita taloja rakennetaan, niin niitä saadaan pykättyä entistä halvemmalla, yhä pienemmällä panostuksella. Teknologistuminen tarkoittaa just tätä. Ja tämä on sinänsä ihan hauska juttu ottaa tämä traktorikuskius, koska siis mähän olen aikaansaannut aikanaan koululleni aika isoja vakuutusjuttuja sillä, että mä toutaroin traktorilla talon seinään. Siinä tuli varmaan 10 000 juttuja. Ja se johtuu just siitä, että mun kognitiointi ei vaan ole se silmäkäsi yhteispeli niin, kuin niin pelissään, että suuret koneet ja minä sovittaisiin yhteen. Että se tavallaan niin kuin konkretioi just sen, että siinä on aika kovia kognitiivisia vaatimuksia. Jos sä oot motorisesti huono, niin susta ei ole siihen traktorikuskihommaa, vaikka sulla muuten järki pelaisi. Ja tämä tavallaan niin kuin huutaa just siitä, että se traktorikuski vaatii taitoa. Mutta sitten jos sä kaivat ojaa, niin riittää, että sä osaat huohottaa suun kautta ulos, ja sulla on 2 kättä. Vaatimusta se on huomattavasti matalampi. Tavallaan tämä ero tulee kasvamaan tietysti, kun teknologistuminen edistyy. Mutta selvästi tosiaan tämä on aika kovaa iskenyt mun maailmankuvaan tietysti tämä työn muuttuminen. Selvästi siis sekä mun että kristillinen konservativismi on tosi vahvasti haastettuna filosofisesti näiden käytännön juttujen vuoksi. Ja tämmöinen vapaustalouskeskeinen konservatiivisuus on vähän niin kuin tömähtänyt seinään, jossa huomataan, että hetkinen, nämä on näitä hedonisteja, jotka ei oikeasti välitä ihmiselämästä. Ja se on alkanut sen takia näyttää tosi hupsulta, koska eihän nämä ole sankareita, kun nämä on niitä tyyppejä, jotka itkevät siitä tukanleikkuusta. Sitten tavallaan tämä on laajentunut. Mä oon huomannut, että netissä on aika paljon vitsailua, jossa on semmoinen logiikka, jossa niin kuin nostetaan just tätä vapaustalouslogiikkaa. Ja se on laajempi kuin tämä koronateema, mikä kertoo varmaan siitä, että sen ajattelutavan samanlaisuus on tosi alleviivattu ja helppo nähdä. Ja sitten voi olla vaikea taas sit nähdä niitä reunaehtoja, joista usein syntyy eroja. Eli koronan sisällä voi olla rationaalista tehdä jotain tiettyjä juttuja, joita sitten sen ulkopuolella ei tehdä. Sen takia meillä tämä tilanne on käsillä in first place.
Ja tavallaan sitä voi olla vaikea huomata, ja sillä takia mä ajattelen, että ne ajattelee tossa tälleen, tämä on tässä koronassa naurettavaa, se on naurettavaa myös kaikissa muissa tilanteissa. Se ajattelutapa tulee tosi helposti, joka tarkoittaa sitä, että sillä on poliittista valtaa riippumatta siitä, että onko se argumentti analyyttisesti täydellinen perustelu. Se on jonkinlainen perustelu, ei se kauhean vakuuttava ole, mutta se on jonkinnäköinen alkeellinen induktio, joten se ei ole täysin irrationaalinen myöskään, jolloin sitä on tosi vaikea voittaa keskustelussa myöskään. Tämä tavallaan johtaa just siihen, että sun on pakko muuttaa sun arvomaailmaa, tai ainakin sitä, millä sä niitä signaloit. Ja samoin siis mun tyylinen elämän filosofia nyt on haastettuna, koska miten sä oot kosmopoliitti, meritokraatti, jos työt menee alta. Ja tässä on oikeasti tullut just semmoinen tilanne, että tämä oikeisto on tosi pulassa tulevaisuudessa just sen takia, että ne on nyt tosi vahvasti argumentoinut, että ei, meidän on pakko avata kaikki nämä estot ja ei saada mennä näihin karanteeneihin, koska se iskee talouteen. Ja se talous on juttu jo sillä, että me ei voida esimerkiksi ylläpitää me ei voida maksaa työntekijöille palkkaa ja muuta vastaavaa. Kun tämä on tunnustettu, niin sen jälkeen sä et tavallaan enää voi mennä siihen vanhaan linjaan, missä työtön on työtön vaan laiskuuttaan, että jokainen saa työtä, kun vaan hakee. Jos yhteiskunta vaikuttaa, ja sulla on näitä tämmöisiä, että jos näin ei tehdä, niin tulee paljon työttömiä, kun ei voida pitää niitä työpaikkoja. Ja sitten kun tapahtuu se, mitä on ennustettu, niin tyypit näkee, että hei, noi oli oikeassa, mutta miksi nämä on nyt huutamassa, että noi on niin kuin työttömiä laiskuuttaan, kun nehän just tuossa on argumentoinut onnistuneesti, että tämä ympäröivä todellisuus pakottaa ihmisiä työttömyyteen. Sitten ihmiset niin kuin tajuu, että hei, tämä ei niin kuin adapt. Ja tämä tulee olemaan tosi iso ongelma tällaiselle oikeistokonservatiiviselle ajattelulle, koska ne joutuu hanskaamaan sen, että millä ne saa sen laiskat, vaan ei saa töitä jutun. Ne joutuu jotenkin ompelemaan sen sinne takaisin. Tietysti siis sosiopatialla ja lyhytjänteisyydellä pystyy tekemään minkäännäköisiä argumentaatioloikkia ja tekemään jotain Trumpia, mikä näyttää aika hassultakin. Eli ensin huudetaan, että se vertautuu nuhaan ja seuraavana päivänä minä olen aina tiennyt, että korona on suuri vakava pandemia. Sitten oletetaan, että kukaan ei katso niin kuin menneisyyteen, että mitä sitä on tullut sanottua vaikka vuosi sitten. Tästä päästään sitten niihin mun ennusteisiini. Eli nyt on selvästi tällaisia teemoja, joita on silleen pulpahellut. Ja mun silmiini näyttää vaan siltä, että menneisyydessä näyttää siltä, että turvallisuutta koskevat rajoitteet jää pysyviksi. Mikään ei ole niin pysyvä kuin väliaikaisista syistä otettu turvallisuuslisäys. Ja nykyaikana tämä ei välttämättä tarkoita vaan konkreettisia rajoja, vaan myöskin digitaalisia rajoja, seurantavalvonta, testaaminen. Ne on hyödyllisiä koronassa, ja nämä järjestelmät on semmoiset, että me vähän totutaankin niihin. Ja silloin ihan oikeasti tulevaisuutta, koska siis koronahan ei ole maailman ainut tauti. Mä voin kuvitella ollenkaan, että olisi mitenkään ihan hirveän kaukaa tempastu se ajatus, että me ei edes tarvita mitään epidemiaa, kun me pelätään sitä seuraavaa tulevaa epidemiaa, mikä ei ole vielä päällä. Ollaanko tavallaan näistä voidaan saada aika voimakasta argumentaatiota, jotka vaikuttaa vaikka siihen, että miten tulevaisuudessa matkustetaan tai tehdään muita poliittisia päätöksiä. Ja tämä on tavallaan se kysymys siitä totalitaarisuudesta, mikä on myös ehkä hyvä muistaa niiltä oikeistokonservatiiveilta, koska siinä on tavallaan terissä grain of truth there. Toinen juttu on tietysti sit se, mikä on aika ehkä helppokin havaita. Eli mun oma nyrkkihuomioni on se, että eläinoikeusfilosofia tulee muuttumaan todella nopeasti, tosi dramaattisesti, ja sen pelaajahahmot on ihan erejä. Koska se aikaisemminhan eläinten oikeuksien puolustaminen on ollut sitä surusilmähippein homma. Eli sitä on pidettykin naisellisena, koska no, siinä puhutaan empatiasta ja eläinten oikeuksista, missä empatia on silleen, eihän se olisi lompakko. Ja sitten taas eläinten oikeudet, se on semmoista abstraktia haihattelua, akkojen hommaa, sehän se on ollut se juttu, mikä niissä on ollut. Ja tavallaan se on se leima, mikä siinä on ollut myöskin. Mutta nyt mä näkisin, että eläinoikeuspuolelle on noussut aika nopeasti semmoista argumentaatiota, jolla on niin kuin oikeasti potentiaalia ihan liikehdinnäksi. Ja tämä näkyy viimeistään siinä vaiheessa, kun sä katsot tätä konservatiivista nörtti macho bullshittia, jolla on huippuunsa vetänyt kusipää Shapiro, aka Venpoju. Hänhän on viime aikoina puhunut, miten kauheita China on, kun Kiinassa syödään iljettäviä otuksia. Ja tämähän ihan oikeasti siis on vihje siitä, että tulevaisuudessa eläinten käsittelyä koskeva poliittinen diskurssi saattaa ihan oikeasti näyttää instrumentalistis ihmiskeskeiseltä. Ja tämä on tosi tärkeä juttu, koska siis aikaisemminhan tämmöinen eläinten oikeusjuttu ei ole oikein niin kuin iskenyt tosi moniin miehiin, koska se ei ole maskuliinista. Koska silleen se on naisellista, mä siihen haluan, koska ihmiset luulee, että mä oon homo. Ja siis länsimainen mieshän on maailman vapain olento, se saa tehdä ihan mitä tahansa,
kunhan ne ei vaikuta homolta, ja melkein mikä tahansa saa vaikuttaa homolta. That's the trick. Ja se on ollut just se, että siinä on se surusilmähippi tullut sanomaan, että ajattele sydämellä ja empatialla, miten se eläin kärsii, vaikka se koira, kun se myljetään siellä kiinassa elävältä. Sitten sä oot vaan silleen, että rough world, et kova maailma, et avaa silmät, naivi hippi. Mutta nyt sitten taas nähdään, että se on epähygieenistä ja ne siellä veri lentää ja ne rupeaa kylvämään tämmöistä macho-väkivaltaista kuvastoa tähän eläinten kohtelun ympärille. Ja sanotaan, että tämä saattaa jopa oikeasti vaikuttaa, koska siis tämän argumentaation ytimessä ei ole mikään abstrakti hyve tai eläinten oikeus, eikä siinä ole kysymys oikeastaan edes empatiasta, vaan ällötyksestä. Ja tämä on oleellinen juttu. Siis vanhat eläinten oikeusjutut, ne aina vetoo siihen empatiaan. Ja aika monesti ihmisten moraali saadaan kuitenkin paremmin käsiteltyä inhotuksen kautta. Ja usein, jos ihmisen tulee valita raha ja hyvyys, niin ne valitsee rahat miltei aina. Ja rahalla saa ja empatialla ei pääse. Ja tämä on vielä entistä vahvempaa, jos olet oikeistokonservatiivinen kristitty, koska menestysteologia. Ja sitten tavallaan päästään semmoiseen isoon linjaan, mistä tämä eläinten oikeus on ehkä mahdollisesti vain yksi esimerkki. Eli muistellaan Jonathan Heittiä, tai no siis sitä osiota Jonathan Heitistä, mitä hänen fanipoikansa nykyään ei oikein mielellään muista, koska siis Jonathan Heitillähän on nuoruusaika täynnä semmoisia merkittäviä psykologisia tutkimuksia, jossa paljastuu esimerkiksi se, että arvokonservatiivisilla uskovaisilla niiden argumentit ei merkitse yhtään mitään. Milloin se näkemys asian hyvyydestä ja huonoudesta, joka syntyy ensin, ja argumentit valitaan vain jälkikäteen. Ne on post hoc heittoja, ja jos tavallaan niiltä argumenteilta viedään pohja, niin sillä ei ole mitään väliä, se mielipide ei muutu. Mikä just silleen, jos sun argumentti on se, minkä takia sä uskot asian A, etkä asian B, jos tämä sun argumentti sortuu, niin sun mielipiteesi muuttuu. Tätä ei tapahdu, ergo. Joten sellainen moraalin tavallaan ei ole seurausetiikkaa tai argumentatiivista ollenkaan, vaan sitä, että sulla on ensin se näkemys. Ja sen jälkeen sitten sulla syntyy se tarve perustella ja rationalisoida sulle itsellesi ja muille ihmisille. Ja se menee tässä järjestyksessä ja sen takia tavallaan you don't argumentate with conservative Christian. Ja se tulee näistä Haidin tutkimuksista aika selkeästi esiin ja se koskee myöskin muita ihmisiä. Eli se ei mene silleen, kun meille usein selitetään, että ihmiset on jotain rationaalisia keskustelijoita, joiden moraaliset näkemykset muuttuu dynaamisesti keskustelussa erimielisten kanssa. Ei se vaan mene silleen. Ja tämä on tosi jännä juttu, koska tästä tavallaan päästään siihen, tosi monesti moraali syntyy inhosta. Ja se on varmasti semmoinen vaikuttava juttu ollut, koska mä oon huomannut, että mua itteeni on vaikuttanut. Muhun yleensä on aika vaikea vaikuttaa moraalisella käytöksellä, koska mä oon silleen vähän moraalisesti ja eettisesti ja sosiaalisesti kuollut ihminen. Että musta on jotain syvästi viallista, jolloin mun on aika vaikea vaikuttaa semmoisella. Mutta mullakin on ollut sitä, että selvästi tämä korona on muuttanut sitä, esimerkiksi miten kovaa mä uskallan aivastaa julkisilla paikoilla. Et mullahan on ihan kamalan kova ääninen aivastus, ja mä aivastelen aika usein, koska siis mulla parikymppisenä lyötiin vähän käkättimä, ja mulla meni siinä hajuaisti, ja sitten mulla niin kuin koko ajan on enää sen jälkeen vähän tippunut, että mä aivastelen jatkuvasti. Mä en ole sairas, kun mä aivastelen, että se on normaalia. Tavallaan sitä tilaa, että mun enää ei tipu, niin sitä ei ole. Ainut, mikä on niin kuin koskaan oikeastaan mitenkään kääntänyt tätä mun aivastuksen volyyminappia alaspäin julkisilla paikoilla, on ollut tämä korona. Ja se johtuu just siitä, että korona on tavallaan lisännyt tämmöisen ällötyksen ja inhotuksen osaksi normaalia elämää. Ja mä uskonkin, että konservatiivismi on astumassa tällaiselta moraaliselta pedestaalilta, että se ei enää mene siihen, että mulla on puhtaat motiivit ja mulla on hyvät arvot. Että kato mun mahtavaa abstraktiotani absoluuttisesta ihmisarvosta. Ei ne rupea myymään konkretiaa, joka siis oikeasti ei ole konkretiaa, vaan se on sitä, että ne vastustaa älyksi kokemiaan asioita. Eli just sitä, mitä heitä on kuvannut, että miten ihmisen etiikka ylipäätään rakentaa, että se on se intuitio siellä pohjalla ja restit polttoa, post hoc. Asia ei toki siis ole silleen uusi, että jos katsoo esimerkiksi Tapio Puolimatkan tyhmiä argumentteja homoista, niin me voidaan huomata, että hän esimerkiksi generoi tämmöisen argumentin, missä homot ei saa päästä naimisiin, koska jos homot pääsee naimisiin, niin homoperheisiin ruvetaan adoptoimaan. Ja sä et voi adoptoida homoperheisiin, koska niistä tulee geneettisiä orpoja, koska ne eivät ole geneettisessä yhteydessä niihin vanhempiinsa.
Tämä on tosi mahtava argumentti, kun tajuat, että hetkinen, hän ei rajoita adoptiota kategorisesti. Ja sitten mä tajutan, että hetkinen, aina kun sä adoptoit, sä oot heteroperhe ja sä adoptoit lapsen, niin se tarkoittaa 100% sitä, että se ei ole sun geneettinen lapsi. Ja tässä tavallaan tajutaan, että joo, silloin on ensin ollut se, että me dissataan homoja, ja sen jälkeen mietitään, että mitähän näiden homojen juhuissa on, hetkinen, adoptio, sinne tulee lapsia sille juu. Tämä on se juttu. Sitten ei ole mietitty tavallaan, että kaikki adoptio on geneettistä orpolta. Ja sit, jos sitä ei tajua, niin tajuta, että kaveri on vähän silleen niin kuin älyllisesti orpo. Että sille ei ihan hirveän montaa ajatusta ole, että totta, vanhemmat on kuollut. Tai vähintään ajatuksen keksijä on aivokuollut. Jotain pahaa on tapahtunut, että siellä on vähän kurja meno siellä ajatuksilla. Yksi näistä on meno. Selvästi fokus on ollut homojen vastustamisessa ja muussa. Ja tässä tämä todennäköisin syy on ihan oikeasti haitilaisessa kulmassa just se, että kun tämmöinen tyyppi, joka vastustaa homoja, niin se niin kuin vihaa niitä ihmisiä, vaan se kuvittelee homoseksiä, joka on heidän mielestään ällöä. Ja kyllä mä niin kuin kykenen ymmärtämään, koska siis mä oon nähnyt kyllä homoseksiä netissä, ja se ei, miesten välinen seksi nyt vaan ei ole kauhean viehättävä heteromiehen ajatella. Se vaan on näin. Ja tavallaan ne niin kuin laajentaa tästä ällöttävyydestä siihen, että homoseksuaalisuus on ällöttävyyttä. Ja tämä vaan niin kuin loogisesti vähän sama kuin mitä tapahtuisi, jos mä rupeisin yhtäkkiä kieltämään, että eri poliittisten puolueiden kannattajat ei saisi mennä keskenään naimisiin ihan sen takia, että mun mielikuvani pystyy oikeasti niin kuin generoimaan mielikuvan, jossa Jussi Halla-aho harrastaa seksiä Tarja Halosen kanssa. Ja siis, mä en oikeasti nuku enää koskaan. Mä pesen mun sielun silmät niin kuin valkaisuaineella, ja se on siis se on todella ällöttävä mielikuva. Siis, siis niin kuin kuvitelkaa Jussi Halla-aho harrastamassa vaikka peppuseksiä tai ihan mitä, ihan sama mitä se. Siellä ei ole hyviä vaihtoehtoja. Siis se Tarja Halosen ja Jussi Halla-aho lemmelle, se on vaan niin kuin kammottavaa, seurattavaa. Ja tavallaan se ällötys vaan laajennettaisiin silleen, että älkää menkö heteronaimisiin tai eri poliittisten puolueiden jäsenet ei saa harrastaa seksiä tai rumat ihmiset älkää menkö naimisiin. Siis monia tällaisia juttuja voidaan spinata tästä ällöttävyydestä. Ja tavallaan tämä on se virhe myöskin, mikä näissä ällöttävyyslogiikoissa aina on. Eli vaikka niissä olisi joku järkevä ydinkin, niin niistä ei koskaan tule kauhean hyvin perusteltuja. Sitten me muistetaan, että hetkinen ei silloin ollut mitään väliä niillä argumenteilla, koska it wasn't argumentation in first place. Tavallaan väärin konseptoitu. Eli ihmisten etiikka on intuitiopohjaista. Ja tämä oikeasti rupeaa muistuttamaan just siitä, tämä kaikki. Että me ollaan tilanteessa, jossa todennäköisesti tosi monet jutut muuttuu. Kun me ollaan katsottu, että mitkä muuttuu, niin me vähintään tiedetään, mitkä on ollut uhattuina. Itse asiassa, jos me katsotaan taaksepäin historiassa, niin me tiedetään, mitkä on ollut uhattuina aikaisemminkin. Ja tästä syntyy tosi hassu huomio. Konservatiivit tuppaa aina olemaan näissä moraalisissa vallankumouksissa häviäjien puolella, koska ne edustaa sitä vanhaa maailmaa. Ja ne on aina muuttunut siihen muuttuneeseen maailmaan. Ja jos me ruvetaan miettimään, niin mun muistin aikana niin kauan kuin on ollut näitä vihervasemmistolaisia, niin ne on kahottanut aina ihan samoista jutuista. Niin kuin dogmaatikot. Ei ne muuta niitä juttuja, niillä on aina ne samat vuodesta toiseen. Et se on semmoinen niin kuin mukamas moderni ja ajatteleva hitto viekö. Se on selvästi, niin kuin, niillä on pysyvät arvot. Mutta sitten oikeasti, kun mä olin lapsi, niin en mä olisi voinut kuvitella, että suomalaista, saati sitten perussuomalaista, edustaisi joku lehtolapsia pykännyt ateisti, sivarin käynyt kynäniska, humanisti, kieliopiskelija. Mutta meillä on niin kuin Jussi Halla-aho, joka on silleen, tossa on meillä niin kuin mies. Ja tavallaan muutokset on ollut tosi dramaattisia, ja kukaan ei vaan koskaan puhu siitä, koska tavallaan aina kun niiden arvot tulee uhatuksi, niin ne vastustaa argumentaatiota niin kauan, kun se tulee vastapuolelta. Mutta sitten heti, kun poliittinen peli muuttuu, niin ne tyypit tunnustaa, että mepäs oltiin väärässä. Se asia vaan lakastaa maton alle. Kukaan ei missään vaiheessa esimerkiksi tunnustanut, että se 90-luvun saatanapaniikki oli tosi idioottimainen juttu. Kristo on silleen, hiljaa. Homot. Siis kun homot ohi, niin on transsukupuoliset, sukupuoltaan korvaajat. Kauhea feministi, kolmannen aallon feminismi. Et se on just silleen, älkää kattoko sinne menneisyyteen. Koska siinä vaiheessa ne joutuisi välittömästi tunnustamaan, että A, me ollaan oltu sarjatulella väärässä, B, puhutaan pysyvistä ikuisista arvoista, niin meidän ideologian muutoshistoria on valtava.
Eli tavallaan tässä näkyy just se, että se jengi, joka puhuu pysyvistä ikuisista perusarvoista, on niitä, joiden arvot on jatkuvasti uhattuna, haastettuna, ja niitä on pakko muuttaa niitä. Ja tämä on jotenkin kuvaavaa mun mielestä, ja mun mielestä tämä on jännä juttu, että näin kävi taas. Korona uhkaa kaikista vahviten muutamanlaisia ihmistyyppejä. Ja tavallaan mä oon mukana yhdessä semmoisessa, että tämä ei nyt ole mikään semmoinen, että olenpa parempi kuin te. Tämä on vaan huomio.